Et totta kai nämä laajat yhtenäiset suojavyöhykealueet oli erittäin merkittävä asia. Pari kosteikkoa, jotka on perustettu meidän tilan alueelle. Mutta myöskin se tavalla, että miten niinku vähän kaikessa toiminnassa yritetään ottaa huomioon myöskin sitä Itämertä, että just tämä talviaikainen kasvipeitteisyys ja ravinteiden käytön optimointi, rikkakasvitorjuntaiden käyttöä voidaan vähentää silloin, kun on onnistunut viljelykierto. Valitsemalla viljelykseen mahdollisimman taudin kestäviä ja vahvakortisia, lyhyitä lajikkeita. Jolloin nopea kasvuaika, että saadaan ne syksyllä aikaisemmin korjattua. Ja nämä suojavyöhykkeet, ne lisää sitä monimuotoisuutta. On monipuolisempaa kasvillisuutta kuin mitä sitten niin kuin viljellyillä pelloilla. Ja se mahdollistaa just näiden erilaisten ötököiden ja lintujen ja muiden eliöiden viihtymisen täällä. Sorkkaeläimiä täällä liikkuu tosi paljon myöskin. Ne viihtyy hirmu hyvin tämmöisillä suojavyöhykkeillä tässä. Meillä on peltopyitä tässä. Me ollaan pyritty parantamaan niiden elinolosuhteita. Ruisrääkät on palannut tähän meidän alueelle nytten. Sen jälkeen, kun tämä palkinto oli saatu ja lehdessä oli ollut juttu meissä, niin ihan tuntematon junamatkustaja otti yhteyttä, lähetti sähköpostia ja kiitti meitä tästä maisemasta ja siitä, että hän työmatkoillaan lähes päivittäin ilmeisesti on seurannut näitä laitumia ja näitä lampaita tästä. Ja mä olin todella otettu siitä, että se työ, mitä me ollaan tehty, niin paitsi niin kuin ympäristön ja Itämeren, mutta myöskin ilmeisesti niin kuin ihmisten hyvinvoinnin eteen. Eli maisema-arvot on myöskin sellainen ympäristötekijä. Me ollaan pyritty olemaan aika avoimia näiden asioiden suhteen. Et ollaan oltu kertomassa näistä, että mitä asioita viljelijä voi tehdä toisin. Mutta myöskin niin kuin muiden ihmisten, viranomaisten ja kuluttajien suuntaan tietoisuutta, että minkälaisia valintoja voi tehdä. Me ei olla nähty, että tässä on niin kuin välttämättä ekonomia ja ekologia niin kuin vastakkain päinvastoin. Kaikki nämä lannoitteet, kasvinsuojeluaineet, mutta ne on tosi kalliita, niin käytetään ne vain niillä parhailla pelloilla. Eli sitten kaikki tämmöiset haastavimmat, mitkä on haastavimpia viljelyksissä, niin ne on jätetty suojavyöhykkeiksi. Me ollaan alusta asti tehty asioita niin kuin se on meidän mielestä hyvä ja oikein. Eikä nämä varmasti ole kaikille niin kuin sopivimpia. Silloin kun ryhtyi maanviljelijäksi, niin oli sellainen ajatus, että täytyy niin kuin jotenkin itselleen todistaa, että jotain hyvääkin voi tehdä.